Tämä on Walt Disneyn pieni longplay-levy. Ja olen Jaana, teidän Disneymaan satujen lukija. Aloita nyt kertomalla sadun viidakkokirja. Voit seurata omasta kirjastasi tekstiä, jota luen. Ja aina kun on aika kääntää sivua, kuulet pienen soiton tähän tapaan. Ja nyt aloittakaamme. Tämä on kertomus pienestä ihmislapsesta, jonka pantteri Bagheera löysi viidakosta. Bagheera kantoi pienen vauvan ystäviensä susien luo. Sudet kasvattivat vauvaa, kuin hän olisi ollut heidän oma pentunsa ja antoivat hänelle nimen Mowgli. Mowgli oppi pian huolehtimaan itsestään viidakossa, mutta Bagheera oli aina lähettyvillä valmiina suojelemaan Mowglia. Myös elefantit olivat Mowglin ystäviä, jopa elefanttien karski johtaja Eversti Hatsi, joka marssi elefanttipartionsa johdossa joka päivä. Kaikki eivät kuitenkaan olleet Mowglin ystäviä. Viidakossa oli aina nälkäinen käärme Kaa, joka pystyi hypnotisoimaan kenet tahansa ja jonka puristus murskasi kaiken. Mowglin kaikkein vaarallisin vihollinen oli kuitenkin Shere Khan. Shere Khan oli vannonut tappavansa Mowglin ennen kuin tämä ehtisi kasvaa mieheksi. Susilauman johtaja päätti, että oli olemassa vain yksi paikka, missä Mowgli olisi turvassa. Poika on vietävä ihmisen kylään, hän lausui. Bagheera suostui viemään Mowglin sinne. Mowgli luuli, että hän ja Bagheera olivat vain kävelyllä viidakossa, kunnes Bagheera kertoi hänelle, minne he olivat menossa. Mowgli huusi, ei, haluan jäädä viidakkoon. Mowgli ei suostunut kuuntelemaan Bagheeraa, vaan juoksi yksin syvälle viidakkoon. Mutta pian hän ystävystyi hauskan viidakkokarhun Baloon kanssa. Eikä kestänyt kauan ennen kuin he uiskentelivat vedessä. Baloo kellui selällään ja Mowgli makasi karhun lihavalla vatsalla. Mutta yhtäkkiä Mowgli tunsi, kuinka joku sieppasi hänet korkealle puiden latvoihin. Apinalauma oli ryöstänyt hänet. Apinat veivät Mowglin vanhan temppelin raunioihin, missä apinoiden kuningas söi banaaneja ja odotti innostuneena vankiaan. Kerro minulle ihmisen punaisen tulen salaisuus, Lui kuningas sanoi. Mutta Mowgli parka ei osannut tehdä tulta, eikä voinut kertoa kuninkaalle salaisuutta, vaikka tiesi, että hänen elämänsä oli siitä riippuvainen. Kaikeksi onneksi Baloo ja Bagheera saapuivat paikalle juuri kun Lui kuningas suuttui Mowglille. Nopeasti he tekivät pelastussuunnitelman. Baloo naamioitui tyttöapinaksi, mutta Lui kuningas huomasi petoksen heti. Seurasi hurja ajojahti ja koko raunioitunut temppeli romahti. Ystävykset pakenivat turvaan. Tämän tapahtuman jälkeen Bagheera ja Baloo yrittivät selittää Mowglille, että viidakossa voisi vaania vieläkin suurempia vaaroja. Vielä kerran Bagheera vaati Mowglia lähtemään kanssaan ihmisen kylään. Ei, ei, Mowgli huusi. En halua lähteä sinne. Ja niin hän kääntyi ja katosi viidakkoon. Jälleen Bagheera ja Baloo etsivät Mowglia. Mutta Shere Khan, tiikeri, löysi hänet ennen heitä. Shere Khan oli raivoissaan siitä, ettei Mowgli pelännyt häntä. Hän paljasti suuret hampaansa ja syöksyi Mowglia kohti. Shere Khan pysähtyi äkkiä vain muutaman sentin päästä Mowglista. Tämä äkkipysähdys johtui siitä, että Baloo-karhu oli viime hetkessä tullut paikalle ja tarttunut tiikeriä hännästä. Shere Khan riuhtoi rajusti päästäkseen irti, mutta karhu ei hellittänyt otettaan.
Kun Serekaan ei pystynyt puraisemaan karhua, hän yritti ravistaa itsensä irti palunotteesta. Hän läimäytteli häntänsä kuin piiskaa. Yhtäkkiä nousi myrsky. Salama iski ja sytytti vanhan puun palamaan. Tästä Mowgli sai tuuman auttaa paluuystäväänsä, sillä hän tiesi, ettei tiikeri pelännyt mitään niin paljon kuin tuulta. Mowgli otti palavan oksan käteensä ja juoksi kohti tiikeriä. Serekaan pelästyi tulta ja lähti karkuun kuin raketti. Emme koskaan tule näkemään häntä näillä seuduilla, huokasi Bagheera helpottuneena. Mowgli, Bagheera ja Baloo päättivät, ettei mikään enää voisi heitä erottaa toisistaan. Mutta juuri silloin Mowgli näki jotain ennennäkemätöntä. Hän näki tytön. Tyttö oli noutamassa vettä lähteestä, joka sijaitsi aivan ihmiskylän lähellä. Se, mitä sitten tapahtui, teki Baloon ja Bagheeran surullisiksi. Mutta vain hetkeksi, sillä he tiesivät, että Mowgli teki oikein. He näkivät, kuinka Mowgli hymyili tytölle nostaessaan vesiruukkua. Sitten he näkivät hänen seuraavan tyttöä ihmiskylään. Ystävykset tiesivät, että sinne Mowgli kuului, ja he olivat tuoneet hänet turvallisesti uuteen kotiinsa. Tähän loppui Satu viidakkokirja, mutta käännä nyt levy ja kuuntele ihastuttavat laulut. On kiva olla huoletonna täällä metsän keskellä, se laskee huolet itsestäsi pois. Tarkoitan olla huoleton, niin kaikki aina järjestyy, se muuttaa sinun rytmis toisinpäin. Missä aina mä kuljen, taikka harhailen, siellä aina mä tunnen tän kotini. Siellä kaikki aina muukin muistaa, niin kuin mehiläisetkin. Kun katsot alle tuon kiven, sieltä löydät jotain aivan ihanaa. Ehkä otan pari. Minä munaisin. Ihanaa. Maistapa itsekin. Mowgli, varo! Se muuttaa sinunkin rytmis toisinpäin. Koska? Niin toisinpäin. On kiva olla huoletonna täällä metsän keskellä. Se laskee huolet itsestäsi pois. Tarkoitan olla huoleton, niin kaikki aina järjestyy. Se muuttaa sinun rytmis toisinpäin. Katsos, kun otat käpälän piikkisen päärynän. Au! Se ei ole niin helppoa. Ensi kerralla ole varovaisempi. Älä poimi piikistä päärynää käpälällä, vaan yritä käyttää kynttä. Mutta jos sinulla ei ole kynttä, niin koeta toisella tavalla, sillä ne on todella piikkisiä. Kai sinä ymmärrät. Kiitos neuvosta, Baloo. Käpälä ja käpälä sijaan saksaa. Tule rytmiin mukaan. On kiva, että huolet lähtee sulta pois. Ne lähtee pois. Mitäs jos vähän raavittais poika, jos raaputtaisin tuota vanhaa vassin? Olkapäätä, kun kerran olet sieltä ylhäällä Mowglia. Isä metsästä riistää, äiti ruokaa valmistaa. Minun tulee nouta vettä, kunnes kasvan suureksi. Suureksi, minun tulee nouta vettä, kunnes kasvan suureksi. Hän muuta mulle silloin vettä,
Thank you.